recently, I made a reaction to Finnish military service. It was a very interesting video, not just to learn about military service, but about the Finnish military and about Finland itself. And one of my viewers asked me to check out another video with regards to that. It's called Conscript, Finnish Defence Forces. And yeah, it's got English subtitles as well. So this is about Finnish military service or conscription. And yeah, really looking forward to learning more. Defenders of the country. Suomen sotilaallinen puolustaminen on puolustusvoimien tärkein tehtävä. Puolustusvoimat valvoo ja turvaa Suomen alueellista koskemattomuutta ja takaa myös kriisin aikana kansalle mahdollisuuden normaalin elämän jatkumiseen sekä valtion johdolle vapauden toimia. Lisäksi puolustusvoimat tukee muita viranomaisia ja osallistuu kansainväliseen sotilaalliseen kriisin hallintaan. Puolustusvoimat antaa kaikkia näitä tehtäviä varten sotilaskoulutusta. Suomalaisilla on oikeus ja velvollisuus puolustaa maataan. Miehillä se on sananmukaisesti asevelvollisuus. Asevelvollisuuden tunnetuin osuus on varusmiespalvelus, joka suoritetaan tavallisesti parikymppisenä. Lähes vuoden koulutuksen saavat johtajat ja erityistehtäviin sijoitettu miehistö, muilla palvelus kestää 5,5 tai 8,5 kuukautta. Palvelus alkaa tammikuussa tai heinäkuussa. Yeah, tell me, I know that on the previous video I learned that there's different time periods. Does anybody like feel that the time they went for was too short or too long? When you went for this, would you make the choice to go for longer just so you get more of the experience, you can learn more? Tell me how long you went for and how you felt about that time period. Naiset voivat myös suorittaa vapaaehtoisen asepalveluksen. Yeah, tell me if you're a female, if you went for it as well, it's voluntary. And tell me how females are treated within this male dominant group. Heidän täytyy olla 18-29-vuotiaita Suomen kansalaisia, joiden terveys ja muut henkilökohtaiset ominaisuudet sopivat varusmiespalvelukseen. Yleinen asevelvollisuus on kaiken kaikkiaan järkevin tapa tuottaa toimivat sodanajan joukkokokonaisuudet, joilla pystymme puolustamaan maatamme, pitämään kiinni oikeuksistamme ja ennaltaehkäisemään kriisien syntymistä. Pääosan sodanajan vahvuudesta muodostaa maavoimat, joka vastaa valtakunnan maa-alueen puolustamisesta. Maavoimien rungon muodostaa jalkaväki, jonka tehtävänä on yhteistoiminnassa muiden aselajien kanssa torjua ja lyödä vihollinen. Tehtävää suoritetaan nykyaikaisilla taisteluvälineillä ja joukot liikkuvat nopeasti panssariajoneuvoilla, telakuorma-autoilla tai tarvittaessa kuljetushelikoptereilla. Kenttätykistön tärkeänä tehtävänä on tukea jalkaväkeä tykein ja raketin heittimin. Uudenaikainen kalusto sekä tietotekniikka mahdollistaa tarkan ja nopean tulen haluttuun paikkaan. Ilmatorjuntayksiköt suojaavat taistelujoukkoja sekä sotilas- ja siviilikohteita ilmahyökkäyksiltä. Yksiköt on varustettu ilmatorjuntaohjuksin ja tykein sekä johtamis- ja valvontavälinein. Viestin tehtävänä on yhteyksien järjestäminen johtamista, tiedustelua ja tulenkäyttöä varten. Viestijoukot rakentavat ja ylläpitävät tätä toimintaa nykyaikaisilla viestijärjestelmillä ja välineillä. Pioneerit hidastavat vihollisen liikettä miinoittamalla etenemisuria tai hävittämällä teitä ja siltoja. Omien liikettä edistetään raivaamalla ja korjaamalla haluttuja kulkureittejä tai rakentamalla ponttoonisiltoja vesistöjen ylityksiin. Nykyaikaisessa taistelussa huollon merkitys on korostunut. Huoltojoukkojen monipuolisiin tehtäviin kuuluu joukkojen taistelukelpoisuudesta ja toimintakyvystä huolehtiminen. Merivoimien vastuulla on Suomen merialueen valvonta ja sen koskemattomuuden turvaaminen. Sen lisäksi merivoimat suojaavat meriyhteyksiä ja liikennettä. Samalla merivoimat vastaavat meriteitse tapahtuvien hyökkäysten torjunnasta. Merellisen iskuvoiman muodostavat ohjus- ja miinalaivueet. Rannikkojoukkoihin kuuluu muun muassa rannikkojääkäreitä, meritiedustelijoita, rannikko-ohjus- ja rannikkopioneeriyksiköitä. Rannikkojoukkoja koulutetaan saariston ja merialueen vaativissa olosuhteissa.
Ilmavoimat vastaa maan ilmatilan jatkuvasta valvonnasta ja vartioinnista torjumalla loukkaukset tarvittaessa voimakeinoin. Sodan aikana ilmavoimien päätehtävä on hävittäjätorjunta. Black One. Mission identification. Target. Single group. Ilmavoimat kouluttaa ilmatilan valvonnan ja vartioinnin edellyttämät hävittäjälentäjät ja taistelunjohtajat sekä lentoteknillisen ja muun ilmapuolustuksen tarvitseman henkilöstön. Alueellisen koskemattomuuden valvontaa puolustusvoimien kanssa läheisessä yhteistyössä suorittaa Rajavartiolaitos. Se valvoo rajoja maastossa ja merellä ja vastaa henkilöliikenteen rajatarkastuksista. Varusmiehet koulutetaan saapumiserästä riippuen joko sissi- tai tiedustelupainotteisesti. Kaikki saavat rajavartiokoulutuksen, joka mahdollistaa toiminnan Rajavartiolaitoksen päätehtävissä kriisiaikana tai tarvittaessa jo rauhan aikana. That was a very interesting run through of all the various departments and areas of the military. Tell me if you went through military service, tell me what the training was like. Tell me if you joined the actual military, what department, what area, what group were you within? How was it? And tell me just more about the Finnish military in general. Do you think it's well equipped? How does its arsenal, how does its training, how does its equipment compare to other countries in the region? And yeah, what you think about maybe the investment in defence or in the military from the Finnish government? Do you think it's at a good level, a suitable level? Kaikille vuoden aikana 18 vuotta täyttäville suomalaismiehille järjestetään syksyisin kutsunnat. Niissä määritetään kaikkien palveluskelpoisuus ja sen perusteella päätetään palveluksesta. Lisäksi kutsunnoilla annetaan tietoa maanpuolustusvelvollisuudesta ja edistetään kansanterveystyötä. Kutsunnoissa voit esittää toiveita siitä, milloin ja minne haluat palvelukseen. Ne pyritään ottamaan mahdollisimman hyvin huomioon. Palveluspaikan määräämiseen vaikuttaa eniten puolustusvoimien tarve, henkilön koulutus, ammatti, taidot, harrastukset ja tulevaisuuden suunnitelmat. Perehdy etukäteen, missä tehtävissä sinun siviilitietojasi ja taitojasi voisi hyödyntää ja mistä tehtävistä sinulle olisi hyötyä tulevaisuudessa, opiskelussa tai työelämässä. I think that's excellent. That's very, it's like a collaborative decision. It suits the individual for what their needs are, as well as looking at the requirements of the military themselves. So it seems like a very sensible way to organize that, actually. Tell me again, if you went through this process, were your needs or your wants granted, or was there anybody that never got placed where they wanted to? Oma koulutus ja osaaminen kannattaa tuoda ajoissa esille. Esitä osaamisesi ja toiveesi rohkeasti kutsuntalautakunnalle. Tavallinen ja terve nuori mies ja nainen selviää sotilaskoulutuksen rasituksista. Kestävyyttä ja lihaskuntoa palvelus kuitenkin kysyy. Fyysisesti rasittavaa koulutusta on lähes puolet koulutusajasta ja koulutuksen järjestelyissä otetaan hyvin huomioon koulutettavien kuntotaso. Valmistautuminen liikunnan määrän kasvuun kannattaa kuitenkin aloittaa jo hyvissä ajoin. Kaikki käy helpommin, kun kuntosi on kohdallaan jo ennen palveluksen alkua. Yeah, that makes sense. Tell me also then how you prepared for this. Did you put yourself through a training regime? Did you train for it? Everybody here looks like generally quite fit. I can only compare to maybe Scotland or the UK, where when people get to about 18, 19, 20, there's a lot of people who are overweight and a bit fat. I feel like that's not the case in Finland. What is there anybody that goes to this who's very overweight? Or is the fitness level in Finland just generally very high? Omaa fyysistä kuntoa voi kohottaa liikkumalla 3-4 kertaa viikossa. Liikunnan muodoilla ei ole väliä, kunhan tulee hiki. Aloita liikkuminen jo tänään. That's good advice, yeah. The unforgettable first day.
Meneminen vieraaseen paikkaan on aina uusi kokemus. Niin on myös saapuminen varuskuntaan. Tulopäivänä ei oikein tiedä mistään mitään. Ihmiset, tavarat, paikat, komennot ja käytännöt ovat vieraita ja varustesäkki painaa. Uuteen on helpompi sopeutua, kun lähdet matkaan varhain ja tulet joukko-osastoon ajoissa. Ehdit hakea varusteet, käydä syömässä ja tutustua uusiin tupakavereihin rauhassa. Now tell me how your first day was. Was it a shock to the system? Was there anybody that just couldn't handle it and broke down on the first day? Was everybody generally quite happy? Tell me more about that. It seems like it could be quite intimidating, but I guess everybody's in the same position, so everybody would just get on with it, I think. Kompressa herätys! Miettilöt punkista, ovet auki, valot päälle! Ensimmäinen aamu sotaväessä on ainutlaatuinen. Siihen liittyy paljon tarinoita, joista suurin osa on huhuja, eli niin kutsuttuja tornareita. Aamu menee hyvin, kun toimit avoimin mielin ja ohjeiden mukaan. Totuttelu sotilaalliseen ripeyteen ja täsmällisyyteen alkaa heti. Aikataulujen noudattaminen korostuu suuressa joukossa. Hyvällä ja positiivisella asenteella pärjää kumminkin hienosti ja totuttelu uusiin vaatimuksiin onnistuu helpommin. Varusmiespalveluksen aikana sinusta pidetään huolta. Puolustusvoimat tarjoaa ruuan, majoituksen, vaatetuksen, terveydenhuollon sekä riittävän levon. Sinulle maksetaan päivärahaa, jonka suuruus kasvaa palvelusajan pidentyessä ja lähes kaikki lomamatkat ovat ilmaisia. Monet illat varusmies viettääkin vapaalla ja useimmat viikonloput lomilla. Puolustusvoimat haluaa luoda varusmiehille sellaiset olosuhteet, etteivät siviiliasiat aiheuta liikaa murheita. Sosiaalipalveluja ja etuuksia on tarjolla monipuolisesti. Sotilasavustuksella voidaan tukea asumista tai maksaa opintolainan korkoja. Isyysvapaallekin pääsee tarvittaessa. Sosiaalikuraattorin lisäksi joukko-osastoista löytyy myös henkistä ja hengellistä tukea. Pääsykokkeeseen pääsee, oli vaikka olisi joku harjoitus tai muu tilanne. Huolenpitoa on myös palvelusturvallisuus. Jokaisen varusmiehen pitää saada suorittaa koko palveluksensa terveellisessä ja turvallisessa ympäristössä. Vahingot on aina parempi ehkäistä ennakolta kuin korjata jälkikäteen. That's a very good mentality. Jos sinulle tulee palveluksen aikana ongelmia, niistä kannattaa puhua. Tupakaverien tai omien ryhmien johtajien puoleen kannattaa kääntyä pienissäkin asioissa. Yeah, I really like that. You know, I think it could be quite intimidating for people to go to military service, but when you know you have all these things to help you, all these services, and they create an environment that's very enjoyable for the conscripts, it just makes it so much easier. You don't feel like that always under pressure and things. There's a lot of ways to just enjoy it. So yeah, really, really like that. Peruskoulutuskausi on kaikille puolustushaarasta ja aselajista riippumatta samankaltainen. 8 viikon aikana jokainen saa sotilaan peruskoulutuksen ja oppii sotilaan perustaidot. Koulutuksen tavoitteena onkin, että taistelija kykenee toimimaan kauden päätyttyä yksittäisenä sotilaana ja taistelijaparina sekä hallitsee turvallisen rynnäkkökiväärin käytön. Ensimmäisistä viikoista alkaen alokkaille tulee tutuksi rynnäkkökiväärin lisäksi erilaiset varusteet, kertasingot, telamiinat ja käsikranaatit. Varusmiesten valinnat jatkokoulutukseen ja edelleen tuotettavaan sodanajan joukkoon tehdään peruskoulutuskauden lopulla. Koulutettavat määrätään eri koulutushaaroihin ja ryhmiin sekä johtajakoulutukseen tai erikoiskoulutuskursseille. Peruskoulutuskauden valinnat ratkaisevat sen, kenestä tulee miehistökoulutuksen saanut taistelija ja kenestä erikoismies tai johtaja. Samalla jokaisen taistelijan palvelusaika määrätään. Kun käyn tosiaan noita osia läpi, niin katsokaa samalla sitä omasta käsittelyaseesta ja tarvittaessa. Erikoiskoulutuskaudella sodanajan miehistötehtäviin koulutettaville opetetaan oman koulutushaaran mukaiset sotilaan tiedot ja taidot.
Erikoiskoulutuskausi kestää 9 viikkoa. Erikoistuvat varusmiehet käyvät eri alojen kursseja, koulutus syvenee, tehtävät sekä tilanteet monipuolistuvat ja taistelijat saavat uusia haasteita. Jeez. E-kauden koulutus antaa valmiuden toimia hyvin ryhmän ja joukkueen osana omassa sodanajan tehtävässä sekä rauhanaikaisissa tehtävissä. Osaamisen taso mitataan kauden lopulla koulutushaaratutkinnolla, jossa taistelijan aselajikohtainen tehtävien hallinta punnitaan. Yeah, like I mentioned, that it's also not just wartime but peacetime as well. All these skills that people are learning here are just so, as it says here, useful. Things like the military are not just about fighting in wars, but also in the times of crisis. They use the military to kind of organize things and to carry out actions then. For everybody to have a basic level of knowledge and gain all these skills is so important. It's actually such a great thing that Finland has a military service, but not only they have the military service, they do it in such a professional way. And I feel like the populace of Finland is just better for having that. Varusmiesajan johtajakoulutus luo hyvän pohjan ihmisten johtamiselle myös siviilielämässä. Johtajakoulutuksen tavoitteena on, että johtaja hallitsee joukkonsa johtamisen sekä itsensä kehittämisen periaatteet. Noin joka viides varusmies koulutetaan aliupseeriksi ja joka kymmenes reserviupseeriksi. Johtajiksi valitut käyvät ensin aliupseerikoulussa eli AUKissa yhteisen 7 viikon kurssin. Tämän jälkeen osa jatkaa 9 viikkoa aliupseerikoulussa ja osa 14 viikkoa reserviupseerikoulussa eli RUKissa. Johtajakoulutuksessa jokainen saa mahdollisuuden harjoitella johtamista vertaistensa kanssa. Kaikista suorituksista ja harjoituksista annetaan palautetta. Jokaiselle johtajalle luodaan palveluksen aikana perusta ja myönteinen asenne jatkaa johtajana kehittymistä myös reservissa. Annettua koulutusta arvostetaan myös siviilitöissä. Onko kokelailla mitään havaintoja? Pääjoukotoiminta ihan hyvää. Valmisteluihin meni vähän turhankin kauan aikaa, mutta sitten kun tehtävä alkoi, niin kaikki meni niin kuin pitikin. Taas muistatte sen, että nyt annetaan ryhmänjohtajalle se käsky joukkuejohtaja antaa. Jos se ryhmänjohtaja tippuu pelistä pois, niin pitää hyppää joku sieltä takaa. Ja sen takimmaisen miehenkin pitää tietää. Niin kuin näkyy koko tehtävästä, että tätä on reenattu ja hyvinhän tämä meni. Yeah, that's what it is, Mel. Getting those leadership skills and not just skills, again, military-wise, but that you can go into the workforce, into your career. And just having all these skills, and not just the skills, but just having that determination and discipline, so important. I think that's one of the reasons that Finland has this like higher level of intelligence, better levels of education than a lot of other countries. Military service definitely contributes to that, in my opinion. I would love to see this implemented in the UK. Varusmiespalveluksen päättävällä joukkokoulutuskaudella eri koulutuksen saaneet varusmiehet ja kaikki heidän oppimansa nivotaan yhteen. Kausi on varusmiespalveluksen huipentuma, jossa joukot koulutetaan sodanajan kokoonpanossa. Tavoitteena on suorituskykyinen ja yhteishengeltään hyvä sodanajan joukko. Yksilöiden osaaminen ja joukkojen koulutustaso mitataan joukkokoulutuskauden tärkeimmissä sota- ja ampumaharjoituksissa. Erityisesti niin kutsutussa loppusodassa taistelijoiden tiedot ja taidot laitetaan viimeistä kertaa koetukselle ennen siirtymistä reserviin. If you've been around any of this weaponry, what it's like to be in that environment. Seems like very exciting.
Erikoisjoukkoihin pitää hakeutua ennen palveluksen aloittamista. Valinta tapahtuu kokeiden perusteella. Voit hakea useampaan joukkoon samanaikaisesti. Erikoisjoukkoja ovat muun muassa Suomen kansainväliset valmiusjoukot, laskuvarjojääkärit, erikoisrajajääkärit ja sukeltajat. Myös lentäjäksi pääsee erikoisjoukkohaun kautta. Näistä joukoista löydät lisätietoa Puolustusvoimien internetsivuilta. So yeah, those parts just mentioned about the military. So obviously, before I was talking about the work life after military service, about peacetime, but what this is all about is wartime, potential war. Maybe Finland doesn't have the budget of like the USA and the amount they spend on weaponry, but what they do have is an unbelievably capable populace when it comes to war. Everybody has basic skills, at least. Not only that, they all have like areas of expertise, and if Finland had to go to war, they have a great army, some great soldiers. Varusmiespalvelus on suuri mahdollisuus. Menestyksekäs varusmiespalvelus sekä erikois- tai johtajakoulutuksen saaminen edistää moniin siviilitoimiin pääsyä, esimerkiksi poliisiksi tai pelastusalalle. Palveluksesta avautuu väylä myös rauhanturvaajaksi tai sotilasuralle. Varusmiespalveluksesta saat palvelustodistuksen, jolla voit todentaa saamasi koulutuksen. Palvelus voidaan rinnastaa ammattiin tarvittavaan harjoitteluaikaan, hyvittää korvaavina opintosuorituksina tai lukea työkokemukseksi. Vaikka toisinaan intti on haasteellista ja raskasta, se on ainutlaatuinen kokemus. Se on aikaa, jolloin voit parantaa kuntoasi ja saada uusia kavereita. Hankkimistasi kokemuksista on hyötyä pitkälle elämään. Of the country, man, Puolia Stajat. That was fantastic. That is a great video. That is a lot more in depth than the previous video. That is really going through the full process, all the skills you learn, all like just a lot more information. And honestly, it makes me wish I had went through Finnish military service, not just for the overall effect of building this strong army and strong soldiers or potential army in a wartime situation, but just gaining all those individual skills and attributes and just developing yourself as a person seems like a great thing. And really, I don't see why every country shouldn't have this, man. It would just make the level of intelligence, the level of ability of people in every country just higher. It cannot not do that, in my opinion. But tell me what you think about this one and your own experience in Finnish military service. Thanks.